Olen Pirjo Jaakkonen ja työskentelen toiminnanjohtajana Koillismaan Leader ry:ssä. Meidän alueeseen kuuluu Posion, Kuusamon ja Taivalkosken kunnat. Mä asun Kuusamossa perheen kanssa ja sinne ollaan muutettu Rovaniemeltä, jossa asuin lapsuus- ja opiskeluajan. Vapaa-ajalla tykkään tehdä paljon asioita käsillä. Viimeisin innostus mulla on hapanjuurileivonta, eli teen ruis- ja vehnäleipää ilman teollista hiivaa, eli juureen. Harrastan myös neulomista. Ja kesäisin mulla on kasvimaa sekä kotipihalla että sitten vuokrapalstalla. Olen tehnyt tätä työtä nyt 11 vuotta. Sitä ennen olen tehnyt erilaisia projekteja ja kehittämishommia sekä yhdistyksissä että kunnalla. Tämä paikka kun tuli auki, niin kiinnostuin ja onnekseni pääsin sitten myös hommiin. Tässä työssä parasta on ehdottomasti monipuolisuus. Koillismaan Leaderin rahoittamat hankkeet ja yhteistyöverkostot, joissa toimitaan, on tosi monialaisia ja niissä saa aina oppia jotakin uutta. Työn suola on myös se, että omalla panoksellaan voi olla vaikuttamassa siihen, että yritysten ja yhteisöjen kehittämistoimet johtaa tuloksiin, esimerkiksi menestyviin yrityksiin ja asukkaiden viihtyvyyden paranemiseen. Tuun varmasti aina asumaan pohjoisessa. Täällä on mulla juuret ja sielun maisema yksinkertaisesti kaikki tärkeä. Täällä on helppo liikkua luonnossa, lähteä vaikka sienimettään tai tehdä muita itselle tärkeitä asioita.